Guru täällä näin pelaamassa Crash Modia. Ei! Mitäs tää varoittaa? Turppa kiinni. Et tutis! Älä nyt valita! Mä oon pro-lentäjä. Mä en voi lentää, jos on pitää sieltä. Mitä Tää kuulostaa kyllä. Tää on pinkipäin pyssy. Okei. Pinkki Pajan pais! Et tule tänne! Mene pois! Mä en tiedä miten täällä tähdätään. Se lähestyy, joo, minä tapoin hänet. Yes, mä saan tapettu itteni. Noniin. Minä olen taas oma itseni. Tolle helikopterille. Fuck you! Ja tolle kuolleelle ponille. Että... Good job, mate. Fuck you, copter. I'm... Moi. You look good. Yes. Okei! Okay. Oh! Mitä on?